Krista Tuomisto. No, ensimmäisen kerran 80-luvulla, mutta aikuisiällä vuonna 2003. Aikuisiällä 17 kertaa. Ohjaajana perheleirissä, ohjaajana ja lajijohtajana Lukleirissä ja leirin johtajana. No, se on sieltä 80-luvulta, kun kaivettiin voit ja hillot maanalle säilytettäväksi ja sitten yleisurheilu leiri silloin 80-luvulla. Hauskin pitkismuisto on varmaan, kun leirin johtajana Lukin intiaanit sitoivat puuhun ja kasteli vedellä. Ja pääsin vapaaksi sitten, kun lupasin heille jäätyä. Yhteisöllisyys, hyvät kaverit, leirin henki, ehdottomasti. Jurkka Virta. Mä kannustaisin kaikkia lapsia ja nuoria tänne leirille, että tää tekee hyvää. Tää on hyvää vastapainoa semmoselle kaupunkilaiselämälle. Ja täällä pääsee kokeilemaan eri lajeja ja ruokailu on ihan tyystin erilaista kuin siellä kotinurkissa. Niin kannattaa tulla leirille.